Jätin mieheni, työpaikkani, koirani, tuttavani ja harrastukseni. Tämä irtiottoni on aiheuttanut paljon murhetta ja hämmennystä. Painotan, että tein ratkaisuni täydessä ymmärryksessä, ilman alkoholia ja mielialalääkkeitä. Näissä tilanteissa on tapana palata lapsuuteen ja etsiä syitä sieltä. Muistan lapsuudesta hanget, Metsälammen ja erään värikuvalehden, jossa oli juttu Tukholmasta ja sen kuuluisasta oopperakellarista. Ajattelin, etten koskaan pääse tästä pimeydestä puheliaaseen ja kevytmieliseen Tukholmaan. Nyt istun kyseisessä paikassa, enkä kadu mitään. Oopperakellarin silakat ovat maineensa veroisia.